No niin, taas sitä mennään tässä uutta päivää. Tässä nyt ajattelin vähän puhua tästä työssä käyvästä köyhästä, että minkälaista on olla tuolla matala palkka-alalla. Mulla on niin vuosien kokemuksella siitä, niin että elää semmoisella tonnin palkalla kuukaudessa, niin se on niinku brutto ja sitä allekin. Esimerkiksi no siis mä olin semmoisella tonnilla niinku monta vuotta oikeastaan. Että eihän siitä jäänyt mitään niinku käteen ollenkaan, että mä olin Seinäjoellakin niinku oli sain kahdesti kuussa palkaa ja siitä vuokra ja sitten sähkö ja vesi ja autokin pitää sitten ja kaikki laskut sitten, niin ei siitä mitään jäänyt oikeastaan. Mä joudun ottaa pikalainaa, että monestikin kun ei saanut pankistakaan lainaa, kun oli niin pienet tulot eikä mitään muutakaan lainaa sitten saanut. Jollakin täytyy tietysti tulla toimeen jotenkin. Mutta ei se työnteko sinällänsä mitään muuta antanut kuin jonkunlaista itsekunnioitusta siitä, että on töissä eikä ota mitään etuuksia sitten sillä tavalla, että kun mä laskin, että mä olin siinä, tein myymälä- ja toimistosiivosta, olin monessa eri paikassa siellä niin kuin pitkin Seinäjoella pyörin siellä sain siinä, oli sellaista 30 tuntia viikossa töitä, olisin tehnyt enemmänkin, oli joskus oli enemmänkin sitten, että joskus vähän vähemmän sitten, mutta semmoisella 30 tunnilla viikossa, niin se oli se erotus, mikä multa jäi käteen enemmän kuin jos mä olisin ollut pelkällä työmarkkinan tuella ja sitten saanut siihen asumistuen, niin se oli 120. Jossain vaiheessa nyt se on niin sitten enemmän, se oli niin kuin sanotaan, että 2007 esimerkiksi se on 7 euroa 2 senttiä ja 7,37 euroa sai palkkaa. Riippuen päivästä sitten. 2008kin ollut vielä. Silloin oli oliko se sitten 8,02 euroa, mutta aika kitusti se oli, että mä siinä jossain vaiheessa koitin olla, että mä olisin, tein 3 viikkoa toisellakin firmalla sitten siivosin, koitin siivota, mutta siellä rupesi menemään jo niin huonoon kuntoon, että kun mulla oli meni semmoiseen sitten iltaasella sitten vielä, että tuonne autokorjaamolle semmoiseen raskaan kaluston. Se noita korjattiin noita isoja rekkoja siellä, niin semmoiseen sitten siivoamaan semmoista sitten. Ja siellä sitten piti kaikkea siirrellä niitä työkaluvainoja ja sitten raahata niitä jätesäkkiä sitten, missä oli niitä kaikkia moottorin osia siellä mitä nyt irrotettu, niitä korjattu, niin siellä täynnä semmoisia raskaja säkkiä, niin siellä rupesin menemään jo aivan niin kuin päästä vippas siellä huimas ja menemään ja pitkin seinää siellä kävelemään sitten, että tosiaan joka on ollut 3 viikkoa, etten pystynyt olemaan sitten ottamaan selästä siellä, niin olisin muuten ollut niin hullu, että olisin tehnyt 12 tunnin päivää, kun ajattelin, että ei mulla mitään muutakaan elämää, että voin tässä ihan hyvin olla vaikka siivoamassa sitten 12 tuntia päivässä tai jos vaan niin kunto kestää, mutta että eihän se nyt siellä sitten kestänyt tai sitten jatkoin sitä siellä edellisellä firmalla, mutta eipä siinä mitään taloudellista etua siitä ollut sinällänsä, että tosiaankin oli, että ei kyllä mitään jäänyt käteen sitten niistä palkoista, että monesti vaan vielä joutui maksamaan laskutkin sitten korkojen kerran sitten, kun ei ollut rahaa sitten maksaa, ja sittenhän mä turvauduin sitten pikavippeihinkin ja näin, ja sitten semmoista näin, että kyllä se erilaista on se semmoinen köyhän elämä, mitä ensin olisi saa ihan normi palkka, joku yli 1500 euroa, niin silläkin tulee toimeen ihan, mutta jos palkka pyörii sinne tonnissa, niin eihän semmoisella
sehän on ihan pelkkää kädestä suuhun, että jotenkin kituuttelee, jos nyt pärjää. Ja polkupyörällähän sitä pitäis ajaa sitten. Mutta semmoista se on sitten. Tuonne nykyään onneksi noussut nuo palkat sitten vähän, että nykyään ei saa 10 €, mutta se on sitten sieltä toisesta päästä sitten aina jostain nipistetään, että kiristetään työaikoina vaan entisestään, että monestihan se on sivussalalla semmoista, että saattaa olla, että on ennen ollut 5 tunnin kohdalla, niin sitten se putoaa 4,5 tuntia ja sitten seuraavana vuonna 4 tuntia. Ja sitten saattaa olla että kilpailutetaan ja menee toiselle firmalle, joka tekee nopeampaa sitten, niin se on aina se, mikä firma tekee nopeampaa, niin tämä siivoajan pitäisi mennä nykyään siellä HUSien niin semmoisella taikaluudalla painaa siellä niin kuin hirveitä kyytiä mennä. Ja semmoista se on sitten. Mutta en osaa edes kuvitella, että mulla olisi joku 3 tunnin palkka, niin että en mä tiedä niin kuinka mä nykyään saisin töitäkään, että pitäisi hakea ihan toisella alalla, mutta. Semmosta se on se köyhän elämä. Hernekettua, sitä tuli keitettyä sitten joskus, että kyllähän sitä kotonakin opetettiin sitä nuukuutta, mutta sehän se niin hernekettuhan se on semmoinen hyvä, millä elää sitten niukasti, niin keittää paalisen hernekettua ja sitten syö näkkileipää ja hänen juustoviipaleen siihen päälle, niin sehän on oikein hyvää. Johan siinä on pian. No mutta semmoista se on. Mutta minun siivoojaura katkesi siihen sairaslomaan sitten, pitkään sairaslomaan oli sitten. Siinä lähestulkoon vuoden sairaslomaan sitten. Siinä olin kyllä ollut sitten jo sain nauttia peräti ja puolisen vuotta siinä vähän parempaa palkkaa. Olin rakennussiivoajana sitten siellä, niin siitä sai ihan hyvää palkkaa minun mielestäni. Mutta se oli silloin semmoista. Sen jälkeenkin sitten menin sitten kyllä töihin sitten kun kuntoudun, mutta oikeastaan siitä nyt ei sen enempää sitten, mutta lopetetaan nyt tällä kertaa.